Oppiminen on oikeastaan aika ihmeellinen asia. Oppiminen saattaa hetkessä muuttaa ihmisen aivan ytimiä myöten uudeksi. Ajatellaan vaikka lukemisen tai kirjoittamisen oppimista. Kun se tapahtuu, niin mikä ei ole aivan ennalla. Ihmisestä on tullut ikään kuin sellainen uusi versio. Tavalliselle ihmiselle oppiminen on arkista ja itsestään selvää, eikä se kaipaa sen kummempaa teoretisointia. Jokainen ihminen oppii koko ajan yhtä toista, aivan huomaamattakin. Ja jokainen myös tietää, että joidenkin asioiden oppiminen on aivan helppoa ja joidenkin asioiden oppiminen on taas paljon vaikeampaa. Opettajan täytyy tietää, mitä oppimisessa tapahtuu ja kuinka oppimista voi edistää. Ja opettajille on tarjolla useita erilaisia oppimisteorioita. On behaviorismia, on konstruktivismia, on kokemuksellista oppimista ja sen mallia. Oppimisteoriat koittaa valaista ja selittää oppimisen ihmeellistä käsitettä. Mistä oppiminen sai alkunsa? Kuinka se etenee? Voiko opettaja vaikuttaa siihen positiivisesti tai mahdollisesti negatiivisesti? Se, että joku teoria on tieteellinen oppimisteoria, ei välttämättä tarkoita sitä, että se olisi ehdottoman tosi aina, tai edes tieteellisesti testattu aina ja tosi. Erilaisia oppimisteorioita on kymmeniä, ne on luonteeltaan uskomuksia. Oppimisteoriat on teoreettisia näkökulmia oppimisen ilmiöön. Niitä kutsutaankin aika usein oppimisnäkemyksiksi. Ja kaikissa niissä on jotain totta, aivan varmasti. Ja jokainen teoria myös unohtaa jotakin, ehkä jostain toisesta mallista. Jokainen teoria tuo esille oppimisen ilmiöstä jonkun puolen korostetusti ja ehkä jättää taas toisen puolen sitten vähemmälle huomiolle. Seuraavaksi käsittelemme muutamia tieteellisiä oppimisteorioita ja kiteytämme, mikä niissä on tärkeintä opettajan kannalta. Aloitetaan kuitenkin ensin arjen teoriasta. Mitä teillä tulee mieleen, kun mainitaan oppimisen arkiteoria? Se on sitä, mitä opettaja niin luulee todeksi omista kokemuksistaan. Ja aina opettaja kuvittelee, että esimerkiksi pitää näyttää PowerPointteja. No minun mielestäni se on jotain, mitä opettaja on oppinut omilta opettajiltaan silloin, kun hän on ollut opiskelijana. Tai sitten se on sitä, että opettaja luulee, että aina pitää käydä läpi ne asiat, kaikki asiat, vaikkei ehdikään. Oppimisen arkiteoria on se käsitys, joka on yleisesti vallalla yhteisössä. Se on syntynyt mallioppimisen pohjautuen. Jokainen ihminen, jokainen kansalainen on saanut omalla koulutaipaleellaan runsaasti opettamisen mallia omilta opettajiltaan. Tältä pohjalta on syntynyt yleinen, yleensä kritiikitön kuvitelma siitä, miten opettajan pitäisi toimia. Enemmistönä ovat olleet sellaiset opetustilanteet, jossa opettaja on selittänyt ja näyttänyt asioita, ehkäpä pulpetissa tai luentosalissa istuville oppilaille tai opiskelijoille, ja näistä on syntynyt sellainen näkemys, että oppiminen tapahtuu opettajan selostusta seuraamalla. Opettaja selostaa asiaa, opettaja kertoo ja opettaja näyttää. Ja opiskelijat tekevät muistiinpanoja, kuuntelevat ja kenties oppivat. Jos opettajat alkaisi kautta linjan toimia jollain toisella tavalla, jotenkin muuten kuin selostamalla, niin ihmiset pikkuhiljaa tallentaisivat selkäytimeensä toisenlaisen arkiteorian opettamisen mallista. Vielä niin ei ottanut käydä, vaikka opettajan roolia on vuosikymmenien ajan jo yritetty muuttaa ja kehittää toisenlaiseksi opettajan koulutuksessa erilaisissa kehittämishankkeissa. Tieteelliset oppimisteoriat, ne on syntyneet oppimispsykologisen tutkimuksen tai filosofisen pohdiskelun kautta. Vanha behaviorismi pohjautui eläinkokeisiin, ja niitä yleistettiin sitten myös ihmisen oppimiseen. Kognitiiviset teoriat, ne taas on syntynyt behaviorismin teoreettisena kritiikkinä.
kokemuksellisen oppimisen teoria, sekin on ihmisen oppimisprosessia kuvaava filosofinen malli. Tarkastellaan näiden näkemyksien ydinsanomaa seuraavaksi. Ajatukseen, että ihmisen oppiminen olisi aivan sama asia kuin vaikkapa koirien tai kissojen oppiminen, niin siihen ei oikeastaan kukaan tosissaan usko tänä päivänä. Eläin oppii ihmisen haluamia asioita, kun sen oikeanlaista käyttäytymistä vahvistetaan palkkiolla ja väärää käyttäytymistä taas sitten rangaistaan. Ja rangaistus voi tietenkin olla myös sitten sen palkkion puuttuminen. Suuri määrä toistoja varmistaa oppimisen pysyvyyden. Vanha behaviorismi sivuutti kokonaan ihmisen sisäisen ajattelun ja sisäisen ajatusmaailman kielen, jolla ihminen muotoilee ja jakaa ideoita ja omia käsityksiä. Toinen tarina tietenkin on, että palkinnot ja rangaistukset olivat eläinten kouluttajan ja älykkään eläimen yhteinen kieli, kun muutakaan viestintätapaa ei tunnettu. Ja kun nykyisin puhutaan behavioristisesta oppimisnäkemyksestä, siihen liitetään usein sellaisia asioita kuin opettaja on aktiivinen tiedon jakaaja ja opiskelija tiedon passiivinen vastaanottaja. Tämä käsitys edustaa enemmänkin arkiteoriaa kuin behaviorismia. Behavioristiseksi ymmärretään näkemys siitä, että opettajan tehtävä on tarkasti määritellä oppimistavoitteet, paloteltava, opiskeltava asia sopivan kokoisiin, helposti omaksuttaviin annoksiin. Opiskelijan oppimista tulee vähän väliä testata pienillä tehtävillä, vaikkapa aukkotehtävillä, ja opiskelijalle tulee antaa heti palautetta oppimisesta. Ja se palaute motivoi opiskelijaa. Opetuksen jälkeen oppimista tulee arvioida suhteessa oppimistavoitteisiin mittarin tarkalla kokeella. Behaviorismiin liittyy hauska käsite, nimittäin ylioppiminen. Oppimisen kannalta paras tulos saavutetaan, kun opiskelija harjoittelee tietoa ja taitoa vielä sittenkin, kun hän sen jo osaa. No, jos mä voin sanoa, niin monissa käytännön hommissa pitää koko ajan varmistaa, että asiat tehdään oikein. Esimerkiksi lentäjät harjoittelee joka kerta ennen lentoon lähtöä, vaikka taatusti osaavat asiansa. Ja joka lennon alussa tarkistetaan aina rutiininomaisesti uudestaan ja uudestaan samat asiat papereista. Eli siinä mielessä niin kuin ylioppiminen on ihan järkevä. No, eikö behavioristisella näkemyksellä ole kuitenkin tärkeä rooli taitojen oppimisen alkuvaiheessa, kun siinä tarvitaan juuri tarkkaa toistamista, kunnes suoriudutaan ihan täysin oikein? Joo, ehdottomasti. Kognitiivinen teoria syntyi behaviorismin kritiikkinä. Nykyään voidaankin oikeastaan puhua kognitiivisista teorioista monikossa. Niihin kuuluu erilaiset konstruktivistiset oppimisnäkemyksetkin. Behaviorismia kritisoitiin juuri siitä, että siinä opiskelijan omaa tahtoa, sisäistä motivaatiota ja omia käsityksiä ei oikeastaan korostettu. Konstruktivistisessa mallissa oppija toimii aina omasta halustaan ja kontrolloi itseään tietoisesti. Opettaja ei voi pakottaa opiskelijaa oppimaan. Hän voi pakottaa ainoastaan tottelemaan, mikä taas ei oikeastaan edistä oppimista. Opiskelija oppii vain siinä laajuudessa ja syvyydessä, kun hän itse jaksaa ja haluaa ponnistella. Opiskelija toimii lopulta aina oman sisäisen motivaationsa varassa. Oppiminen tarkoittaa sitä, että opiskelija oppimistekoja tekemällä rakentaa oppimistaan asioista uusia, itselleen toimivia ajatuksellisia malleja. Ja opiskelija täydentää oppiessaan aiempia omia käsityksiään. Oppijalla on aina joku aiempi oletus tai käsitys asioista ennen opiskelun alkua. Tätä käsitystä hän sitten oppiessaan laajentaa, jäsentää, kumoaa, kehittää. Opetustilanteessa opettaja aluksi selvittää, mitä opiskelija jo tietää lähtötilanteessa tästä opiskeltavasta asiasta. Tähän lähtötilanteeseen opetus sidotaan.
Silloin ei pääse käymään niin, että opettaja lähtee liikkeelle väärältä tasolta ja heti alussa törmää kielteiseen asennemuuriin, joka johtuu siitä, että opetus ei ole lähtenyt sopivalta tasolta tälle opiskelijalle. Opiskelijoille tehtävää lähtötasoselvitystä kutsutaan myös virittämiseksi. Puhutaan virittävästä tai aktivoimasta alkutehtävästä. Virittäminen voi tapahtua myös tiedollisen ristiriidan herättämisen avulla. Tällöin oppija laitetaan ratkaisemaan ongelmaa, johon hänen tietonsa tai taitonsa eivät vielä tällä hetkellä tässä tilanteessa riitä. Opetustilanteesta täytyy konstruktivistisen mallin mukaan rakentaa toiminnallinen ja vuorovaikutteinen. Opettaja on virikkeistäjä, keskusteleva johtaja, oppimisen ohjaaja. Opiskelija on toimija ja tekijä. Opettaminen ja oppiminen ovat yhteisvastuullista toimintaa. Hyvä koulutus sisältää sekä teoreettista että käytännöllistä toimintaa, oppimistehtäviä, ongelmanratkaisua, tiimityötä. Motivointi ja innostava sitouttaminen ovat opettajan toiminnan keskiössä. Ei selittäminen, ei esitelmöiminen, eikä missään nimessä läpikäyminen. Asian esittäminen menee täysin hukkaan, jos oppijalle ei ole muodostunut omaa tavoitetta asian oppimiseksi. Sitouttaminen tapahtuu parhaiten käytännön esimerkkien, virittävien demonstraatioiden ja keskustelua ja kiinnostusta herättävien ongelmatilanteiden kautta. Kokemuksellisen oppimisen malli koettaa kuvailla oppimisen prosessia sellaisena, kun se tapahtuu arjessa. Ja osana jokapäiväistä toimintaa, jokainen meistä kiertää sitä kolbin kokemuksellisen oppimisen kehää koko ajan, koko elämänsä ajan. Oppiminen lähtee liikkeelle, kun oppija joutuu ongelmatilanteeseen. Hänellä on nyt omakohtainen kokemus ongelmasta. Ja ongelma pakottaa hänet pohtimaan ja reflektoimaan, kuinka siitä tilanteesta selviäisi eteenpäin. Miten juuri hän voisi ratkaista sen ongelman järkevällä tavalla. Ja hän rakentaa jonkinlaisen oletuksen, käsitteellisen ratkaisumallin ja kokeilee käytännössä sen toimimista. Hän saa kokeilustaan uuden kokemuksen ja näin se kokemuksellisen oppimisen kehä jatkuu. Oppiminen on päättymätöntä kokemusten muuttumista ja laajentumista. Opiskelijan tieto ja osaaminen avartuu, kumuloituu ja monipuolistuu työskentelyn edetessä. Onnistumisen kokemukset antavat voimia jatkaa, mutta epäonnistuminen voi johtaa lamaantumiseen. Opettajan tehtävä on auttaa erityisesti niissä vaikeissa paikoissa. Opettaja suunnittelee oppimisympäristön ongelmaradan ja ohjaa opiskelijoita aina tarvittaessa. Opetus suunnitellaan siten, että opiskelijat saavat ongelmanratkaisukokemuksistaan sekä yksilöinä että ryhmänä toimiessaan positiivisia oppimiskokemuksia. Kokemuksellisen oppimisen teorioihin pohjautuu kaikki projektiopetus, ongelmalähtöinen oppiminen ja myös monet tekemällä oppimisen mallit. Tulisiko tässä vaiheessa kenellekään mieleen kysymyksiä? Nykyisin on tärkeää muotoilla osaamistavoitteet tarkasti ja huolellisesti. Onko tämä paluuta behaviorismiin? Tosi hyvä kysymys. Moni opettaja varmasti on pohtinut tätä samaa asiaa ja kyllä siinä aivan varmasti on tismalleen samaa ajatusta kuin behaviorismissa. Siinä suuntauksessa puhuttiinkin juuri opetustavoitteista mitattavana tämmöisenä päätekäyttäytymisenä, mutta samalla tavalla nähtiin tärkeänä, että sekä opettaja että opiskelija tietävät etukäteen tarkasti, että millaista osaamista pitäisi saavuttaa. Nykyisin osaamistavoitteilla on kuitenkin enemmän tekemistä tämmöisten konstruktivististen teorioiden viitekehyksessä. Osaamistavoite täytyy olla selkeä ja konkreettinen, jotta kaikki oppimisympäristöelementit ja opettajan ja opiskelijoiden toimenpiteet
voidaan suunnitella yhdenmukaisella tavalla tukemaan oikeanlaisen osaamisen saavuttamista. Selkeä osaamistavoitteen avulla voidaan yhteisvoimin edetä samaan suuntaan. Opetuksen, opiskelijoiden tehtävien, oppimisympäristön, kaikkien osien ja oppimisen arviointimenetelmien tulee olla linjassa niiden osaamistavoitteiden kanssa. Tätä nimitetään konstruktivistiseksi linjakkuudeksi. Myös sen sisäisen motivaation ylläpitämisen kannalta on tärkeää, että toiminnalla on saavutettavissa oleva tietoinen todellinen tavoite. Erilaiset oppimisen teoriat eli oppimisnäkemykset ovat näkökulmia oppimisen ilmiöön. Opettajan kannalta kannattaa pitää niitä toisiaan täydentävinä näkemyksinä. Ja niihin kannattaa tutustua, niistä voi saada ideoita omaan työskentelyyn ja toimintaa omien opiskelijoiden kanssa. Kognitiivisen oppimisteorian pioneeri Ausubel sanoi kerran, että jos hänen pitäisi nimetä vain ja ainoastaan yksi asia, joka oppimisessa on tärkeintä, se olisi opiskelijan aiempi tietämys, eli se lähtötaso. Haluaisin tähän vielä lisätä pari asiaa. Ensinnäkin, opettajan pitää muistaa, että oppiminen tapahtuu vain ja ainoastaan opiskelijan oman ponnistelun ja tekemisen avulla. Opettajan tehtävä on huolehtia, että opiskelijat tekevät merkityksellisiä oppimistekoja oman oppimisensa tukemiseksi. Tästä kaikki oppimisteoriat ovat yhtä mieltä. Toiseksi, opettajan kannalta kannattaa kysyä sekä itseltä että opiskelijoilta, että mihin juuri kyseisessä oppimistilanteessa tai opintojaksossa opettajaa tarvitaan. Oppimisteoriat ja myös käytännön kokemus antavat viitteitä siihen, että opettajaa tarvitaan ainakin innostajana, asiasisällön ohjaajana ja palautteenantajana. Opiskelija tarvitsee opettajaltaan arviota, mennäänkö oppimisessa oikeaan suuntaan. Opetuksen tehokkuuden ratkaisee aina opettajan kyky vastata ajoissa kulloistenkin opiskelijoiden oppimisen tarpeisiin. Oman opetuksenne kehittämistä varten etsikää erilaisia oppimisteorioita ja näkemyksiä. Ottakaa selvää, pohjautuvatko ne filosofiaan, käytännön kokemukseen vai empiiriseen tutkimukseen. Teorioista saatte itsellenne ideoita ja ajatuksia omien kokemustenne ja opetustilanteittenne analysoimiseen. Ja toivon mukaan sieltä saattaa löytyä myös virikkeitä jonkin aivan uuden kokeilemiseen.